Siinäpä sitä olisi kasaa palannutta sähköjohtoa. Että mä minun mönkijän tielana, niin mennä syttyä tulleen koko roska. Hyvin oli lähellä. Liekit lepaatti jo tuossa piuhakasassa, mikä on tuossa nytten palaa. Tosiaan tämä oli eilen laturissa oli koko päivän. Tänä aamuna kokkelin mökillä, kun toin tämän tänne, niin akku oli aivan kuiva ja ihan tyhjä. No ei, mä panin laturiin sen ja en mitään syytä löytänyt, miksi olisi purkanut se aku, mutta se oli purkanut hittaasti yöllä koko aku. Ja aamuksi panin laturiin se aamulla ja lähdin mehtää vähän raivaamaan siksi aikaa. Ja 8 tuntia se oli laturissa, akku oli laturin mukaan täynnä. Ja mä ajattelin, no pannaan lanaa vielä mönkijän perään ja lähettää ne saunaa tuossa. Kokkeille pelaako tämä ollenkaan, kun ei ole minkäänlaista käsitystä tämän toiminnasta, kun ei ole päässyt kokkeille. Ei ole ehtinyt. Kotona siellä ressukatoksessa ollut koko kesää satteita suojassa ja sen kevään testin jälkeen en ole vetänyt tätä. Ei ole ehtinyt. Niin lataasi päivällä ihan normaalisti tuo seteekki tuo akuun tuonne ja se on tuo piuhan läpi vielä lataasin, kun tuo latausjohto. No ei siinä mitään, otin laturi irti ja tökkäsin mönkijän koukkuun tämän lanan kiinni ja tuon latauspiuhan tökkäsin tuonne mönkijän vastaava latauspiuha, millä minä otan kippikärryäkin lataan, niin muutama sekuntia vuh, sytty tulleen tuo johtokasa. Meneekö hätää meinas tulla? Onneksi oli tongit lähellä. Pääsin pätkimään tuota piuhaa poikki, kun se oli se sytty liekkeihin tuo piuha. Pääsin pätkimään tuota johtoa poikki, että ei yritin niinku saada tuota suojeltua. Ensin laturista mönkijästä jotenkin irti ja sitten rupesin katkoon noita piuhoja, että saapi suojattua, että tuo ei rupe palaamaan tuo kotelo. Se toinen rupesi jo sulattelemaan aika rajusti tätä koppaa, kun ne tuosta meni tuo piuhasetti läpi. Niin tuota sulatteli. Sitten se sulatteli täältä näitä muitakin johtoja. Ja melkein öljysäiliökin syttyi palaamaan, kun se öljysäiliö vasten meni tuo kuuma lanka ja oli viittavalle, että öljysäiliö syttynyt palaamaan. Öljysäiliö ei ihan kerennyt tulla reikää. Hyvin lähellä oli. Mutta nyt en tiedä, onko tuo koneikko enää ehjä vai ei. Akkua lähti lattaamaan uudestaan. Antaa ladata tuo akkua. Katsotaan, kuoliko tuo akku. En tiedä yhtään. Saapi nyt olla taas laturissa. Ja sitten pitää noita piuhoja ruveta korjaamaan täältä, että pääsee testaamaan tätä uudestaan. Minä varovasti kokkelin tuota koneikkoa, että se äsken se pikkusen inahteli vaan. Se, että onko akku vielä liian tyhjä vai särkyykö tuo, niin en tiedä. Jossakin oli oikone. Sen takia se on se purkautunut se akku yöllä ja joku piuha johonkin hankautunut, mitä ei ole huomannut. Survonut vaan nuo letkut tuonne, niin siellä on mun joku johto jää puristukseen. Siihenpä se sitten kyrvähti. Se on ihan sekunneissa, niin se syttyy palaamaan tuommoinen piuhas. Pitää olla varovainen. Soa nähdä, jäikö kesän lannut tekemättä. Nyt kyllä harmittaa niin vietävästi taas. Ei siinä mitään, pitää ruveta korjaamaan. Semmosta aksidentti. Nyt oli oikeesti aksidenttiä taas. Syttyy. Meinas pallo. Meneekö monen 100 euron vahinko, kun tuo pallaa tuo koko koppa tuo? No joo, jatketaanpa tuosta. Katsotaan, päästäänkö lannuun hommiin tänä kesänä vai menneekö ensi kesään. Se on moro.